Morjesta vaan. Uutta projektia, eli se lautakasa hommeli, niin mökillä huussi rakennuksen kimpussa on. Pitää odottaa huussia nyt tähän vähän muokkaamaan. Muokkaamaan, tuossa aamulla kannettiin tuo vihreä normaali biolani tyhjennettävä huussipönttö tai käymäläpönttö pois. Ja ruvetaan nyt muokkaamaan tätä rakennusta, mikä on tehty sen biolani ympärille nyt aikoina 4 vuotta sitten, niin ruvetaan tätä nyt muokkaamaan ja asentamaan tämmönen kompostikäymälä. Eli siinä on Kekkilän kompostipönttö. Tuommoinen päätettiin nyt hankkia tänne mökille. Eli pitää tuo rakennus ruveta vähän muokkaamaan sitten sille sopivaksi. Siihen liittyy ne lauvat. Tähän ei suoraan tuota kompostipönttöä voi tänne tasalattiarakennukseen laittaa, koska se istuman korkeus pitää saada sopivaksi ja tuo oli metrin korkunen tuo kompostoiva käymälä. Sehän pitää lattiasta upottaa läpi. Ja kun tuo Kekkilän pönttö on vielä niin tajuttoman korkea, niin siellä joudutaan tekemään sitten vielä noin 30 senttinen lisätaso tuonne lattian päälle, semmoinen korotustaso. Muuten pitäisi ruveta tunkilla nostamaan tätä huussia 30 senttiä ylöspäin. Siinä ei ole mitään järkeä. Tämmönen muutos. Tosiaan, miksi mentiin nyt tähän kompostihommaan, on nyt ihan se, että tyhjennettävää biolanin käymällä, kun sitä pitää joka päivä tai joka toinen päivä olla tyhjentämässä. Varsinkin hellekkeelle, niin se on joka päivästä. Muuten se rupeaa haisemaan. Se pitää pestä aina hyvin lämpimällä vielä ja mäntysuovalla, niin. Ja sitten kun se on tilavuus on semmoinen suhkot pieni, niin se täyttyy äkkiä, niin se on pakko sitten päivittäin tai joka toinen päivä tyhjentää. Ja se on aika tymppeä homma, se vie älyttömästi aikaa ja senkin ajan voi käyttää johonkin hyödyllisempään, vaikka terassilla istumiseen. Siksi mentiin nyt tähän kompostipönttöön, koska tässä on tyhjennysväli jopa 1,5 vuotta. Niin ne luppali tuossa esitteessä. Sehän vähän riippuu, miten paljon sinne tulee sitä itse tavaraa, niin siitähän se riippuu. Jos 2 kertaa kesässä tarvitsee tyhjentää tuo kottikärryn talikolla, niin sekin on jo hyvä. Se ei haittaa yhtään mitään. Tosiaan tämmönen Kekkilän pönttö otettiin, eli kompostoiva huussi käymälle. Miksi Kekkilä, niin on sen takia, että se oli markkinoiden suurin pönttö, 230 litraa. Ja siinä on tosi iso tyhjennysluukku tuolla alla, niin sapi talikolla ottaa kottikärryy. Tosi helposti ne osittain kompostoituneet paskat sieltä pois. Ja sitten biolani oli sitten toinen valinta, mutta biolanissa oli huonoa se, että se oli vähän pienempi, noin 200 litrainen, ja se biolani tyhjennysluukku oli puolet pienempi. Se on ahasta tyhjentää. Ja sitten biolannissa on huono tämä istuinkansisysteemi. Se on samalla niin kuin tuossa meidän vihreässä pömpelissä, mikä kannettiin pois, niin se meni heti rikki ensimmäisen kesän jälkeen. Ja samanlainen huonolaatuinen isturengaskansi oli siinä biolannin kompostipöntössä, niin ei semmoista huonoa kannata laittaa. Se särkkyi sen saranoiden siitä aika alta yksikö. Tässä on tosi tukeva aloinen tämä istuinhommeli. Tämä lähtee vielä hyvin poikkeen. Tämä on pyöreä. Sillä on jykevä tiiviste, mutta silti lähtee hyvin, hyvin pois. Se on varmasti tiivistä, että ei haise tuolta välistä. Tämä on helppo vie pihalle ja pestä sitten tältä. Ei tarvita tätä kärpimään pois. 75 millinen viemärituuletus on tuossa. Ja nuo biolanin vanhat putket saapi olla tuolla seinässä. Ne kävi suoraan tuohon Kekkilän pönttöön, ei tuuletustakaan enää rakentaa. Tämmönen röyky. Toivottavasti tästä olisi hyötyä jollekin muullekin, joka miettii tämmöistä kompostipöntön laittoa. Niin siksi tehdä tästäkin tämmönen video. Vähän tämmönen asennusvideo. Pannaan käyttökokemuksia sitten vähän myöhemmin kesällä, että miten se pellaa. Eikä, että siinä ruvettapa tuota asentelle tuonne pömpelin paikalle. Eli se reijän teko on ihan ensimmäinen. Pitää tuon lattia minun avata tuosta. Tein siihen tuommoisen harpin. 31,5-senttinen harppi. Tulee noin 200 ympyrän kehältää oleva reikä. Mä tein sen tuonne nurkkaan nyt sen reijän, koska meidän paperihommeli on tuossa. Ja
tuo tuuletusputkikin on niinku tällä reunallaan. Siinä on runkotoloppa keskellä, niin sen takia se on, putki on tuossa. Siinä on sitten naulakko on tuossa ja tähän tulee sitten roska-astiaa. Ja täällä on myös sitä huussikuivikettä. Sitähän pitää tänne kompostipönttöönkin panna sitä huussikuivikettä, turvetta, sahanpurua. Oksasilippu on kuulemma, hakeesilippukin on hyvä. Ja tuossa sinisessä astiassa on sitten semmoista kuivikekariketta sinne. Sitten se suotonne sitten kanisteri pitää laittaa sinne takapuolelle. Tässä oli musta 10 litran kanisteri. Joo, niin on. Tuommoinen iso kanisteri. Tuo pitää katsoa, se pitää todennäköisesti upottaa maahan tuo kanisteri. Sinne pitää tehdä reikä maahan ja upottaa se sinne, että se sitten virtaa se neste sinne kannuun. Katsotaan sitä sitten, kun ollaan siellä asti. Mutta ruvettapa ensimmäiseksi saamaan se reikä tuon lattiin. Kyllä sitten se kuvio saa olla auki. Mä lähti kiekko pois. Mahtokaa tämä ovesta muuten sisään, kun meillä on 700 ovi. Oliko tämä 800 ovi? En muistu. Just muuten meni, jes. Meni se. Tuonne pitää panna tuo luukku pitää panna takaisin tuonne taakse. Nuo käpälät ei muuten anna sitä laittaa. Siihenpä se mahtuu. Tätä pitää lyhentää. Selvä. Se on siis siinä mallilla. Tuo reikä nyt on jeti ja se saa ollakin tiukka. Se just hipaasee sitä sepelipintaa tuolla allaalla ja sinne pitäisi nyt hakea kottikärjellä mun lissää näköjään tuota sepeliä tuonne pohjan alle. Mutta tuo saa ollakin tiukka tuo, niin se tukeutuu tuo pönttö sitten tuohon hyvästi. Eli reikä onnistui hyvin. Nyt pitää se tasanne ruveta tuohon tekemään. Luukku. Kysymys luukulle tuo tila. Jos tekisi sen tasanteen sinne 30 senttiin. Tuo pitää ottaa tuo tuuletusluukku pois 30 senttiin tasanne. Se on karkeasti tuossa. Tuossa. Tuossa noin. Se pitää tämä ottaa. Tämä oli se 70-43 keskelle. 72 karkeasti. Tyhjennyslukko on reikä. Tuosta tuon reikä yli niillä ottaa pois.
on reikä. Kun meillä nyt tulla pyhinnysloukkueen. Joo. Nythän se saa täältä. Okei. Avot. Nyt se toi. Nyt se pellaa. Lämpömittari vissittuu. Nyt se pellaa. Sieltä tehdään sitten peite. Iso kansi valtuu. Tämä runkopyssyllä jää, kun tuonne pannaan muutama runko. Joo, meneepäs. Se on siinä, se pyssyy siinä. Sovitettapa tätä oivan menneekin. Tää on jännä paikka, kun sulla leikki tuolla. Noin. Istuma kansi ja katso, että tää suorista tuo sepeli ja tulla. Tämä on mahtu muuten hyvin tämä pönttö tänne, mutta... Oho. Tämä on kyllä sopivan korkunen. Tämä on ihan sopiva korkuinen tämä pönttö. Mitä matalempi, niin sen parempihan se on. Se pääsee pois. Saapi ollakin tämä. Tuo pitäisi joku... Tämä reikä nyt ei tullut ihan hyvä. Pikkusen täällä tuli liian väljäksi. Se pitäisi joku tiivistä keksiä. Tää ostaa semmonen juuttinaru tuohon ympärille ja siitä pannaan siihen tiivistä. Niin me teemme. Otetaan tuota sepeliä nyt, meidän pitää pikkusen lisätä, eikä tuota takapuolta tuo. Takapuolta on tilaa. Mahtuuko tänne sen lisää? Hei, tänään mahtuu lisää sepeliä. Pannaan pikkusen sepeliä lisää ja oikeastaan tuo nyt kierros. Oorengas tuonne väliin. Tämä vaan tänne kiinni. Varmaan riittää sormikirjeen vielä. Jos se vähän vuotta, niin mä oon samaa. Se on siinä. Tämäkin olisi kyllä voinut olla parempaa letkoon kuin astelulle. Se on siellä. Ei muuta kuin vaan nyt pyöräytä tän pönttöpuusta toisinpäin ympäri. Siinä on se nyt muuttaa. Sehän aukkee. Tuo pitää kun narusysteemi. Laittaako tämä aukkee nyt oikeastaan enemmän? Olis kyllä tuosta kun sahais pikkusen, niin se aukkees enemmän. Tuli semmonen moka. Niin on. Tuosta pitää ottaa pätkät pois. Sitten se auki kokonaan.
Tuo pitää etterata vielä tuo systeemi. Tähän tehdään sitten astialle paikka. Niitä vaan pitkä letku tulee rinteessä. Tuo! Oho, tuliko tuo perkele liian syvään? Saanpa tuota sepeliä vaikka tulee. Pannaan tuota ensin. Takaisin, noin. Sitten tuosta tulee. Noi. Vittu, panna tässä semmoisen alas. Se on siinä. Tää kyllä saisi nyt olla syvempikin jopa tämä kuoppa. Tää on tuo kivin kiinni, vaan nyt se olisi hyvä. Sitten kun nestettä tulee, niin sehän painuu. Sillä olisi hyvä tehdä semmoinen lautapesä tuonne. Maakuoppa, niin se on aina jetisi paikalla. Löytyi tämmönen lista tähän, kun tähän jää tämmönen vähän tyhmä suunnitteluura, mutta tuota löytyi mulla listaa tuolta. Tämä oli menossa mökillä tuohon takaa eteen, mutta tuota mä nyt uhraan sen tähän. Näitähän saa kaupasta kuitenkin lisää. Niin. Saahan tämä kynnys tästä nyt listalle, niin kuin tuota jollakin hiekalla tuolla. Muovit pois. Tuo oli tarranauha. Lista. Tähän vaan läntätä, ei kai siinä sen kummempaa. Joo, siinäpä se on nyt kompostihuussi. Tuospa sitä nyt ei tarvitsisi tyhjentää aivan heti. Tuonne mahtuu tuo pehkuastia tuohon viereen ihan ok. Jos joskus löytyy semmonen kantikkaampi, joka menisi tuohon väliin, niin senhän voi vielä vaihtaa. Roskapönttökin meni tuurillaan nyt tuohon väliin. Se oli ihan vahinko. Se mahtuu siihen ihan hyvin, eli tuo laveri ei tullut liian tänne eteen. 33 senttiä on nyt tuon uuden niin sanotun, onko tuo nyt joku korotettu pohja tai korotettu välipohja tai mikä välilattia tuo nyt onkaan, niin se on nyt 33 senttiä on tuo askelman korkeus. Se on vähän korkeahko, mutta kyllä se jaksaa nousta. Ja mökistä löytyy tuommoista alumiinilistaa tarrapinnalla tuohon, niin laittoin kiinni se jo siihen. 42,5 senttiä se istumakorkeus tuossa rullamitasta. Niin se on oikeastaan aika hyvää. 45 senttiä oli mulla semmoinen maksimi, mutta normaalit vessanpöntötkin taitaa olla 44-43 karkeasti, niin se 42,5 on nyt tosi hyvä, mitä tuossa koe istuttiin. Niin ei tarvitse jalat olla liian tuota, niin varpaillaan sitten. Se vihreä biolaani niin oli semmoinen pikkusen korkea, niin siinä piti jopa meikäläisellä niin kuin varpailla kipristellä, että pystyy istumaan, niin se oli liian korkea. Tämä on paljon parempi nyt. Biolani niin tuo tuuletusputkikin meni ihan hyvin paikalleen tuonne. Se passaa siihen. Siinä on sellainen haitari tullut sinne biolanin mukana, niin saa näitä mutkia tehtyä sille. Se putkilinjahan on aina on mikä on. Tuonne mielestä panko jotkut listat tuonne peittämään noin ruuvin kannalta. Eikä mä ruuasin tämän. En pannut tykkärinaulalla, kun ne tykkärinaulat tahtoo sitten, se käpristyy, niin se ampuu irti. Nämä hirsipaneelit on pantu tykkäreillä. Se on lähtenyt jostain kohti jo irti ne tykkärit, kun se käpristyy se paneeli. Se ei jaksa pitää sitä kiinni, niin mä laitan raakasti vaan pienillä ruuveilla. Ja sitten piiloruuasin sitten muutamista ponttikohdista sen, missä on tuossa se kannatinpuu, niin se on piiloruuvattu. Kyllä. Jospa siinä nyt välttää istua. Syvää pönttöhän se on.
Ei sinne avaimia eikä puhelinta kannata puottaa sitten, joo. Se on hyvä. Erittäin niin tukeva oloinen. Se ei niin hytky eikä tärille sitten siinä, kun se on iso pohja ja se on se sepeli alla, mikä on tasattu kengillä ja lapiolla, niin se istuu sinne hyvin. Tuo nyt tosiaan tuo aukaisu tuli mulla pikkusen liian väliä, mutta minun pitää ostaa siihen se kaijen naru, eli joku semmoinen niin sanottu juuttinaru. Ja se on sitä 30-40 millistä, niin mä saan sillä sen nätisti umpen. Se on sitten tehyn näköinen sekin. Ruuvella vettää sen kiinni tuohon raakapontti lautaa, mitä tuo nyt on, niin sitä ei kukka huomaa, että siinä on tommonen sahausvirre. Kun vettää naruun siihen ympärillekin, niin on siistin näköinen. Eikä niin kärpäisiä muuta pörrää sitten sitä kautta tänne huoneeseen, kun vettää sen tiiviksi. Pitää ohikulkissa ottaa. Ihan hyvän näköinenhän tuo on. Eihän tuo ole ollenkaan paha. Viiden tunnin urakka. Täällä on nyt se tyhjennysluukku saranolla tossa. Tämä pitää minun ruveta mönjäämään. Mulla on tähän tämän mustaa väriä. Tämä pitää ruveta mönjäämään. Ja joku pitosysteemi pitää tälle keksiä aika raskas. Siellä on nyt se tyhjennysluukku. Mahtuu sieltä talikolla lapioimaan. Ja nämä runkorakenteet, kun jäi tämmöiseksi, niin mun pitää tähän pistää joko lauttaa lauvalla umpeen. Vähän moottorisahakin meni vähän liian ylös tuo. Lauvalla panis nuo umpeen ja sitten nuo pitää verkottaa nuo pöntön ympärillä olevat kotelot, koska sinnehän jäi nyt talveksi erittäin hyvä hiire ja myyrän pesäpaikat muuten. Varmasti assuvat tuolla talven tuossa rakenteessa, niin kunhan tämä syksyllä tai keskellä kesää katsotaan, minun tämä pitää ekaan kerran tässä talikolla tyhjentää, niin pitää sitten käyttää pois tätä säiliöä ja verkottaa tuo. Meinasin, että ihan muovisella semmoisella itikkaverkolla nitojalla panisi verkon tuonne, niin se varmaan riittää sinne, niin saapi tuonkin niinku umpeen tuon jutun tuolta. Ja suotoneste kanisterille on siinä nyt se kuoppa. Syystä, että se letkulähtö on tuolla säiliön pohjalla. Ja säiliön pohja on nyt tässä perusmaan tasassa. Tähän pitää upottaa tämä kanisteri tänne perusmaan alapuolelle. Tähän voisi tehdä lauvasta, ja varmaan teenkin, tehdä lauvasta semmoinen hyvä tiukka potero. Kyllästää ne lauvat, niin sen kanisterin saapi sitten sinne lautapoteroon helposti pois. Tuohan rupeaa vyörymään umpeen tuommoinen reikä. Lautapotero ja sepeliä pohjalle, niin siellä ei vesi seiso. Ja se on sitten siinä. Tulee nätti paikka tulee kanisterille. Talveksi kanisteri pois. Nakkaa joku levy vaikka siihen poteron päin. Siinä se on. Ei onneksi tarvinnut ruveta tunkkaamaan tätä ylös, kun se onnistui tehdä näin. Ensimmäinen mielestä tämä tunkilla nostaa ylös ja paan vielä tuplapilaarit tähän ja tähän teen lisää portaa, mutta olisi kyllä tullut hölmön näköinen, kun se olisi noussut niin ylös tuo huussi. Parempi näin. Kyllä. Se oli siinä. Toivottavasti joku saa tästä jotain vinkkiä ja laitetaan käyttökokemuksia sitten, mitä tämä huussi on pelannut niin syksymällä. Että onko tämä ollut yhtään parempi hankinta kuin tuo tyhjennettävä perushuussikäymälä. Toivon mukaan tämä nyt on. Sen verran kallis pönttö, että jospa se on parempi. Ainakin se näyttää paremmalta ja on tukevampi. Se iso tilavuus. Joo, se oli siinä. Jatketaan taas. Se on moro.